WWF:n luontoliven Säksikameran monia katsojia on huolestuttanut pesälle ilmestynyt muoviroska. Säksien poikaset kasvavat kovaa vauhtia ja kalaa tuodaan päivittäin ruuaksi. Pesälle on kuitenkin päätynyt myös pieni muoviroska, jonka päällä poikaset ja emot makoilevat. Tämä yksi pieni muoviroska saattaa vaikuttaa vähäpätöiseltä asialta, mutta se on hyvä esimerkki valtavasta ongelmasta. Maailmassa tuotetaan vuosittain yli 400 miljoonaa tonnia uutta muovia, josta yli puolet menee kertakäyttöisiin tuotteisiin. Muovisaastetta on havaittu yli 2000 eri eläinlajin elinympäristössä, ja tutkituista lajeista lähes 90% tiedetään kärsivän siitä aiheutuvista negatiivisista vaikutuksista. Muovin elinkaari on myös pitkä, joten se pysyy luonnossa jopa vuosisatoja. Esimerkiksi kaloja, lintuja ja hylkeitä tarttuu ja tukehtuu isokokoiseen muoviin, kuten hylättyihin kalastusvälineisiin ja muovipusseihin. Muovia päätyy eläinten elimistöön huomaamatta ravinnon ohessa, tai eläin voi myös erehtyä syömään muoviroskia luulen niitä ravinnoksi. Sääksenpesällä oleva muoviroska ei vaikuta olevan vaaraksi sääksille tällä hetkellä, mutta se on kuitenkin tärkeä muistutus roskaamisen haitoista. Huolehdi siitä roskien oikeanlaisesta hävityksestä.